Okei, tällä seuraavalla videolla näytän sitä vähän, että miten toi Snapchat toimii. Mulla on itsellä käytössä tämmönen Samsungin perus Android-puhelin ja on ladannut kaupasta Snapchatin ja avataan toi Snapchat tuossa. Ja ihan ensimmäinen ruutu, mikä tulee, eli periaatteessa tällä pystyy kuvaamaan jotain, mitä tuolla taustalla sitten näkyy. Ensimmäisenä näköjään tässä on tämmöinen ruutu, missä pystyy kuvaamaan. Jos pyyhkäisee tästä näytöstä alaspäin, niin tulee näkymiin sitten tämmöiset tarkemmat tiedot. Eli näkyy tilitiedot ja sitten tuossa tuon käyttäjänimen, jota kautta pystyy hakemaan täällä, niin sen perässä lukee sitten numero siitä, että miten paljon on jakanut jotain asioita. Added me, siitä tulee sitten tieto, jos joku on ruvennut seuraamaan sinua, ja tuosta plussista pystyt sitten klikkaamaan, jos haluat seurata takaisin. Ja pyyhkäisemällä pääsee tässä oikeastaan sitten eteenpäin. Luonnollisesti tuolla ylärennassa on tuommoinen hammasrattaan kuva, siitä pääsee sitten asetuksia. Lontoonkielinen käyttöjärjestelmä tässä on, tai käyttöliittymä tässä sovelluksessa, joten vähän sitäkin pitää sitten osata. Ja ihan tämmöiset niin kuin kaverien hakujutut sitten tuolta. Periaatteessa käyttäjänimet pitää tietää, ketä sinne haluaa. Ykkösepänellä pääsee alaspäin. Jos sulla on semmoisia chattikavereita, niin ne tulee tänne, kun pyyhkäset tuonne oikealle näkymin tässä. Mulla on niin tuore tämä, että ei täällä ketään vielä ole. Ja pyyhkäisemällä pääset sitten takaisin tähän varsinaisen taltiointiin näkymään. Ja jos oot seurannut jotain tyyppejä, niin pyyhkäisemällä tuolle vasemmalle pääset sitten näkymään siitä. Ja täällä pystyy sitten katsomaan näitä sisältöjä painamalla napilla, eli sormella, vaikka tästä sitten. Ja painamalla pitkään pohjassa rupeaa sitten pyörimään, mitä on kuvannut. Ja jos ei halua katsoa videon loppuun, niin painaa toisen kerran, niin se vaihtaa automaattisesti seuraavaan. Samalla tavalla se toimii myös muidenkin filmeissä. Sitten vielä, jos pyyhkäisee tästä näkymästä tuonne oikealle, niin sitten tällä näkyy tämmöistä epämääräistä sisältöä, mitä vaikka MTV tuottaa. Ja sitä kannattaa tutkia, mitä siellä sitten löytyy. Okei, sitten seuraavaksi, että mitenkä vaikka otetaan valokuva. Mä oon tämmöisessä hassussa TVT-luokassa täällä Otsolassa. Kuvan ottaminen on hyvin yksinkertainen, normaalit kameratoiminnat, mutta periaatteessa pystykuvia tässä jaetaan, koska mobiililaitteet, siis puhelimet, on vähän tämän näköisiä. Eli räppäämällä kerran otat kuvan. Jos tähän haluaa jotain tekstiä, niin tuolla on tekstityökalu tuolla yläreunassa. Voit ruveta kirjoittamaan siihen jotain. Ja jos toi on valmis, niin klikkaa tuolta valmis. Ensimmäinen muoto on tämän näköinen. Sormella tätä pystyy siirtelemään paikasta A paikkaan B. Jos et halua tuon näköistä tekstiä tuohon, niin voit klikata uudelleen tekstin kuvaa, jolloin se muuttuu erinäköiseksi. Voit sormella raahata, että mihinkä kohtaa haluat sitä. Ja jos otat molemmilla sormilla kiinni tai kahdella sormilla, tämmöisellä perus nipistysotteella, niin pystyy sitten pyörittelemään tätä tekstiä ja isontamaan sitä tai pienentämään. Ja sitten jos klikataan tuohon vähän ruvettaisiin kirjoittamaan, niin voi vaihtaa sitten väriä. Tämä on pikkusen erinäköinen värivalkkausjärjestelmä esimerkiksi kuin vaikka iPhoneissa, että vähän näiden erilaisilla käyttäjärjestelmillä erilaisia ominaisuuksia. Androidilla nyt tämän näköistä. Ja klikkaamalla tuossa pääsee eteenpäin. Jos haluaa piirtää, niin piirtotyökalu on vastaavasti täältä pystyy valkkaamaan minkä väristä sitten ja pystyy sitten tekemään vaikka tuommoisen keltaisen epämääräisen sydämen. Siinä on tämmöisiä perustyökaluja ja sitten kuvan käsittelyä periaatteessa liuuttamalla tai pyyhkäisemällä vasemmalle tai oikealle löytyy tämmöisiä nopeita suotimia. Oho, otetaan toi kynätyökalu pois, no tuo voi jää tuonne. Eli pyyhkästään kuvasta. Tuossa näette, että pikkusen ehkä sävyt muuttui. Itse tykkään niitä tämmöistä hyvin sinertävästä. Sitä tulee semmoinen tietynlainen kirkkaampi kuva. Sitten on mustavalkoinen ominaisuus. Siirretään tekstiä vähän eestä. Eli tästä pystyy, jos on vaikka ajaa, kuten jonkun kanssa keskustelin, kun vein koulutusta, niin kun ajaa mopolla, niin olisi aika siistiä ottaa vähän snappia ja laittaa sitten, että se mittaa sitä, että kuinka nopeasti liikkuu. Tai polkupyörällä, tai
autolla ajaessa. Linja-autossa en ole kokeillut, mutta junassa on, ja se täytyy sanoa, että juna on niin rauhallista matkan tekoa, että se ei osaa laskea sitten, että kuinka nopeasti kulkee. Jostain se katsoo sun paikkatiedot, tämä ohjelma, ja sitä kautta sitten tietää myöskin, että kuinka lämmintä ulkona on. Varsinkin kesällä on kiva laittaa, ja miksei myös sitten talvellakin, että kuinka kuumaa tai kylmää sitä on. Tai vastaavasti kellon aika, milloin on tätä otettu. Ja sitten on täysin suodattamaton. Jätän tässä kohtaa tämmöisen vaikka näkymän täältä. Täältä alareunasta pystyy sitten valkkaamaan, että kuinka pitkään toi kuva näkyy. Tässähän oli se, että nämä häviää tietojen jälkeen. 10 sekkaa voisi olla ihan ok. Jos se lähettää tuommoisena privaatti chattiviestinä ton, niin se, kenelle tämä on lähetetty, näkee sen viestin yhdesti vain, ja sen jälkeen se katoaa jonnekin. Totta kai print screen pystyy ottamaan ja muita vastaavia. Jos haluaa tallentaa puhelimen muistiin tuo kuva, niin tuosta napista se onnistuu, eli se tallentaa sen. Ja nyt laitetaan tämä vähän eteenpäin, ja koska mulla ei ole ketään kavereita, ketä mä seuraan tällä profiililla, niin laitetaan pelkästään tuonne My Storyin, jolloin se kaikki, ketkä rupeaa minua käyttäen, niin meillä tässä tapauksessa AmoinDB seuraamaan, pystyy sitten sen kuvan katsomaan. Ja tuolta alareunasta klikkaamalla se lähtee sitten eteenpäin. Riippuen nettiyhteydestä, niin se sitten sujahtaa sinne. Tästä pystytään tarkastelemaan sitä, että mitenkä paljon, tai onko tätä kukaan kattonut näitä. Tänään loin tämän profiilin ja muutama seuraaja tosiaan näkyy alkufilmistä, tai tässä alkupätkässä, niin tässä ei vielä näy semmoista silmänkuvaa, mistä pystyy sitten tarkistamaan, että kuka tai kuinka moni on sitten nähnyt tämän kyseisen snapin. Mutta periaatteessa tuon äskeisen pystyy katsomaan tälleesti, ja yksinkertaisuudessaan se Snapchat toimii tällä tavalla. Tuolla onkin tullut taas tieto, että joku on lisännyt minut omaksi kaveriksi tällä profiililla. Eli tämmöinen on Snapchat periaatteessa. Tuommoisia privaattipuolen chat-ominaisuuksia on vielä kaikennäköisiä muitakin, mutta niihin en tässä kohtaa paneudu, vaan tämä oli tämmöinen perustieto. Suosittelen kokeilemaan tätä. Tämä on niin sanotusti kuuminta hottia tällä hetkellä.